Tervehdys, tervehdys ja tervetuloa Kaara Television YouTube-kanavalle tai Kaara TVn Facebookiin. Pistän tämän videon molempiin kanaviin, koska molemmissa mukavasti on katsojia näille meikäläisen autovideoille. Tämänkertaisen autovideon aiheena on uusi Kaara TV-magasiin, jonka avasin juuri tässä menneenä viikonloppuna. Ja tuossa näkyy sitten kännykässä kategoriat ja itse asiassa etusivu, että kun tuut tilaajaksi, niin pääset tähän etusivulle. Se on 7 kategoriaa. Koeajot, vertailut, minkä ostaisin, uutiset, uutiskommentit, vinkit, kolumnit, tarinoita tuotannosta. Ja nyt siellä on 10 artikkelia. Ja mikä se on se tämän Kaara TV-magasinin juttu, niin on se, että jokainen artikkeli on myös äänitiedosto. Eli voit kuunnella Kaara TV-ohjelmaa. Ja sitten se, että kun Kaara TV arvosi siellä jäsenalueella, ja siellä, minne mä teen nykyään mun autoiluohjelmat, autovideot, niin siellä on laveata kerrontaa, kerron perusteellisesti, käyn läpi, minkä ostaisin videoissa esimerkiksi, niin mittaan yleensä jotain 4-5 minuuttia. Tein juuri, tai julkaisin viikonloppuna Polestar 2, sen ensikoerapparin, se oli yhteensä 45 minuuttia. Sitten niin käydään kunnolla läpi ja pystyy kaastaamaan helposti sitten telkkari ja katsoa laadukkaasti omasta telkkarista niitä Kaara TV-ohjelmia. Sillä tavalla useimmat jäsenet homma hoitaa, mutta pystyy toki tietysti katsoa kännykällä yhtä lailla. Mutta mä ajattelin nyt tässä näyttää esimerkin sitten tästä Kaara TV-magasinista, niin kohta mennään tuonne tämän Kaara TV:n käyttötestissä olevan Ford Kugan masinaan. Ja tänään justiinsa niin päivitin tuon huhtikuun numeron 10. jutun. Eli aina puhun huhtikuun numerosta, toukokuun numerosta ja näin poispäin Kaara TV-magasinin puolella, mutta päivitän sitten siinä kuukauden aikana ne vähintään 10 artikkelia, vähintään 10 ohjelmaa, eli 20 uutta sisältöä. Näin yhteenlaskettuna toki tietysti artikkelin sisältö ja sitten äänitiedoston sisältö on sama, mutta joka tapauksessa tulee niitä sisältöjä hyvin tasaiseen tahtiin. Ja ei ole täällä Kaara TV-magasinin puolella ainakaan toisista mainosta, ja siitä mä en lupaa, että eikö tulisi jossain vaiheessa jotain esimerkiksi natiiviyhteistyötä, mutta tuolla Kaara TV-arvosisällön jäsenalueella, niin se on mun mielestä se juttu. Mä niinku tavallaan vertaan sen tämmöisiin suoratoistopalveluihin, niin sitä, että mä en halua sinne mainoksia. Mua itteni järjestää esimerkiksi Viaplayn puolella tosi paljon se, että kun mä katson jotain kiinnostavaa urheilusisältöä, niin sitten sinne tuleekin mainoksia, vaikka mä oon maksanut siitä. Mutta siinä on nyt uutiskommentit, ja tänään päivitin justiinsa uusimman, ja se on nyt sitten uutiskommentti. Mercedes-Benz EQS-sähköautoilun uusi lippulaiva kysymysmerkki. Ja klikataan siitä juttu. Ja sitten on kuvat, ja tuossa on aina äänitiedosto ensimmäisenä, ja sitten on tämä teksti. Ja sitten päivitin sinne kuvia, on muuten todella tyylikkään näköisiä kuvia. Ja arvosisällön puolelle tänään päivitän vielä tuosta EQS:stä sitten uutiskommenttivideo, jossa käydään läpi toi lanseerausvideo. Mutta on aikamoinen. Tämä on siis S-sarjan sähköautoversio. Ja mä ajattelin tosiaan, että mä tässä pistän nyt sitten ton äänitiedoston alkuun tuosta päälle, niin voitte sitten kuunnella, miltä se kuulostaa. Uutiskommentti. Mercedes-Benz EQS. Sähköautoilun uusi lippulaiva. Mercedes-Benz julkaisi näyttävästi uuden lippulaivamallinsa EQS:n YouTube-livenä esitetyssä lähetyksessä torstaina 18.4.2021. Ennakkoon tuotetussa videossa seikkailtiin eri puolilla maailmaa. Lähetyksen vetunauloina olivat elokuvaohjaaja James Cameron ja laulaja Alicia Keys. Muut esiintyjät olivat Daimler AG:n hallituksen puheenjohtaja, ruotsalainen Ulla Kalenius sekä tämän alaiset. Toimittaja ja lukija Antti Liimpää, Kaara TV-magasiin. Tein helmikuussa 2021 videon, jossa kerroin mielipiteeni Teslan huiman korkeaan osakekurssiin. Mielestäni osake oli tuolloin yliarvostettu, vaikka sähköautojen tulevaisuus näyttää varsin valoisalta. Kaikki merkittävät autovalmistajat seuraavat Teslan jalanjälkiä ja tulevat tekemään sähköautoja. Kilpailu kovenee sähköautojen markkinassa aivan hurjasti tulevina vuosina. Tesla ei enää saa touhuta yksin, jota se sai tehdä yllättävän kauan. Jos joku olisi minulta kysynyt, mikä on autoilun tulevaisuus, ajettuani muistaakseni vuonna 2010 Mitsubishin sähkömunaa i-mieviä,
Olisin voinut kertoa, että se on sähköautoilu. Taisin sen myös kertoa, mutta harva kuunteli. Enkä näe sähköautoilu olevan tulevaisuutta ympäristöarvojen takia, vaan käyttöominaisuuksien vuoksi. Suurinta osa ihmisistä kiinnostaa oma kokemus huomattavasti enemmän kuin maapallon tulevaisuus. Sähköautolla on mukava ajaa. Toyota on viimeisin sähköautopeliin mukaan Noin, laitettiin se pois. Tervetuloa Kaara TV-magasiinin puolelle. Ja nyt sitten on kampanja käynnissä. Mahdollisuus tulla sitten varsin kohtuullista korvausta vastaan. Niin sekä Kaara TV-arvosisällön jäseneksi että Kaara TV-magasiinin tilaajaksi. Magasiinissa tosiaan kiteytetysti autosisällöt, uutiset, vinkit, koeajot, vertailut ja niin poispäin. Ja sitten taas arvosisällön puolella videona, ohjelmina ja nämä yhdessä tilattuna. Niin 16,90 nyt sitten special hinta. Pääsee kokeilemaan molempia. Ja toki tietysti on special hinta myös tuonne Kaara TV-magasinin puolelle, että jos haluat vaan tulla sitten kuuntelee meikäläisen auto-ohjelmaa ja toki lukemaan artikkeleita. 10 uutta artikkelia vähintään per kuukausi. Nyt on sitten huhtikuun numero ulkona. Ne artikkelit on siellä ja toukokuussa tulee lisää. Saattaa jo huhtikuun aikana kyllä tulla, että jo niin kuin ennakoin. Meillä on vähän etupainotteisesti niitä sisältöjä sinne laita. Mutta tervetuloa mukaan Kaara TV-magasiineen ja totta kai Kaara TV-arvosisällön jäsenalueelle. Tällä viikolla on muuten Kaara TV:ssä todella mielenkiintoisia autoja koe, jossa ehkä se kaikista mielenkiintoisin uusi juttu on Maxus, eli sähköauto Maxus ja sen tila-autoversio. Tosi jännä kyllä kokeilla. Ensimmäinen varsinainen virallinen kiinalainen auto meikäläisellä koe, jossa vaikka toki tietysti, niin kuin tuossa jo aikaisemmin taisin mainita, ainakin Kaara TV-arvosisällön jäsenalueen puolella, että BMW X3, eli siis iX3, eli sähköauto BMWltä, niin se on BMW-alihankkijan tehtävä tehty Kiinassa tuo auto, mutta täysin, siis täysiverinen BMW ja hyvin laadukkaasti tehty auto. Mutta näin se maailma muuttuu, ja tämä Maxus ei tule jäämään niin kuin viimeiseksi kiinalaiseksi automerkiksi Euroopassa tai Suomessa, sanokaa mun sanoneen. Ennustan taas tulevaisuutta, mutta näin se vaan on. Jes, mutta ei muuta kuin oikein mukavaa iltaa sulle. Ja jos katsottelet tätä yöaikaa, niin hyvää yötä. Ja jos katsot aamulla tai päivällä, niin oikein hyvää päivää. Palataan. Morjes.